pyrimme tätä pääministeri Rinteeseen, pyrimme tavoittamaan jokaisen laittomasti maahan tulevan. SAK:n puheenjohtaja Lauri Lyly esiintyi sovittelevin ottein Helsingin Rautatientorin mielenilmauksessa. Lyly sanoi uskovansa, että neuvotteluihin palataan lähiaikoina. Hän sanoi puheessaan, että neuvottelujen täytyy kuitenkin olla sellaisia, että kukin taho määrittelee omat neuvottelutavoitteensa. Lyly huomautti, että pääministeri Juha Sipilän hallitus on lähtenyt vakavalla tavalla rikkomaan liittojen ja palkansaajien oikeutta sovia työehdoista työehtosopimuksilla. Oppositiojohtajat tyrmäsivät mielenilmauksessa hallituksen aikeet heikentää työntekijöiden asemaa pakkolakipaketilla. Suurimman oppositiopuolueen SDPn puheenjohtaja Antti Rinne ihmetteli puheenvuorossaan, miksei paikalla ole hallituspuolueiden puheenjohtajia kertomassa toimistaan. Vihreiden puheenjohtaja Ville Niinistö kysyi puolestaan, onko oikein, että hallitus panee pienipalkkaiset ja naisvaltaiset alat maksamaan talouskriisin hoitamisen. Palkansaajajärjestöjen mielenilmaus Helsingin keskustassa sujui poliisin mukaan rauhallisesti. Mielenilmaukseen osallistui kaikkiaan noin 30 000 ihmistä. Yle Radio Suomi, ajan tasa. Tässä ajantasassa palaamme tuonne noin tunti sitten päättyneeseen ammattiyhdistysten mielenilmaukseen Rautatientorilla Helsingissä. Lähetyksen lopulla kuntaraamme sieltä käsitiin uutisia aivan kohtaan toimittajan Jari Niemelä ja Kaija Kelman vetävät torilla kuultua yhteen. Kuulemme myös näitä tapahtumanäyttöjä historiallisia siinä, löytyykö menneiden suurten joukkokokoontumisien henkeä, mutta emme toki hoitaa yhden viikoittaisesta vakio-osastoistakin monen odottoman Kansanradion viikon kysymyksen, joka itse asiassa ei kauhean ole päivän teemasta viikkoa. Mutta mennään Rautatientorille. Kaija Kelman kiersi siellä mikrofonin kanssa koko mielen ilmaisun ajan. Eli voitko kertoa, mistä tulet ja
Mira Raiskia, mä oon Tervalammelta ja psykiatria- ja päihdepalvelut on mun työnantaja, eli Helsingin kaupunki. Miksi tulit tänne? Mä haluan vastustaa näitä leikkauksia, kun mun mielestä nämä kohdentuu liian yksipuolisesti ja haluaisin, että on valmis tekemään parhaani, mutta toivon, että se olisi tasapuolista kaikille. Joo, Marttu jo samasta osastosta, toiselle osastosta. Niin, anteeksi, niin mä tultiin tänne vastustamaan näitä leikkauksia ja ollaan tässä yhteisessä talkoissa mukana, että se on tärkeää, että täällä ollaan porukassa. Oletko valmis luopumaan jostain eduista, jotta saisi hallituksen esitys muutettua? No, jos jostain pitää luopua, niin kyllä mä olen lomarahoista valmis ainakin osasta luopumaan ja jatkamaan päivänpidon. Tässä oli nyt haluttiin siperma siitä, minkälaisessa tunnelmassa täällä mielenilmauksessa ihmiset olivat. Todellakin tätä viestiä täältä lähti sekä hallitukselle että myöskin niin AY-väelle, mutta työmarkkinajärjestölle ylipäänsäkin. Tämän tilanteen vakavuutta ja siitä, miksi täällä oltiin, näin toimihenkilökeskusjärjestö STTK on puheenjohtaja Antti Palonen. Viime viikon tiistai on musta tiistai suomalaisille palkansaajille. Hallitus ilmoitti kilpailukykypaketista, jolla on tarkoitus vahingoittaa oikeuksia, jotka tulevat palkansaajille, sekä romuttaa suomalaisen sopimusjärjestelmän. Mutta tässä on puheenjohtaja Lauri Ryhdy tässä on tänne puheenjohtaja.